No, minä olen Eetu Jatkola ja luokka on Topati 15. No, minä olen enimmäkseen nyt asentanut nyt vaan näihin koneisiin. Justiinsa Windows 7 ja sitten Linux Mintia. Ja meillä on jouduttu sitä Linux Mintistä pistämään se 17. Nimenomaan pitää vähän se päivittää siihen 17.3. Että se on ollut vähän niin kuin, mitä minä olen tässä tehnyt. Että olen mennyt ohjeiden mukaan nyt näin. Ja on tullut tietenkin tullut tämmöisiä pikku ongelmia tietokoneiden kanssa, mutta se on ollut vaan, että olen joutunut ottamaan tällaisia pikku kokeiluja, että miten nyt tässä käy, jos minä painan tätä nappia nyt näin esimerkkinä. Minä olen itse iloinen, että minä olen tullut tänne opiskelemaan justiinsa. Siis minä olen tälleen näin ehkä onnekas, että minä voin sanoa, että minä olen saanut hyviä luokkakavereita. Ja minulla on sellainen ollut ihan hyvä vuosi opiskella ihan oikeasti. Jos haluaa tulla tietoja viestintätekniikan alalle, niin ihan ilomielin voi tulla niin kuin tänne opiskelemaan, jos on sitä intohimoa siihen ihan kaikkiin tällaiseen tietokoneisiin ja teknisiin laitteisiin. Haastava, mutta hauska. Näin minä voin lyhyesti näin minun mielipiteen sanoa asiasta. Ensimmäistä vuotta opiskelen datanomiksi. Lapulanein viikonlopputapahtumaan niin servereitä. Olen tykännyt istua koneella ja värkätä tietokoneiden kanssa aina. Että se on vaan semmoinen meikäläisen juttu. No, niitä on ollut paljon kaikenlaista. En oikein osaa sanoa silleen yksittäistä haastetta. Että niitä on silleen melkein joka päivä tulee jotakin haastetta. Tämä on tämmöistä rentoa ja mukavaa hommaa, mutta sitten sekin, että se pitää käyttää päätäkin sitten kunnolla, että ei auta olla muissa maailmoissa sitten, kun alkaa tekemään oikeasti hommia. Täällä opiskellaan datanomiksi, eli käytön tuki on se pääasia, eli lähinnä korjataan tietokoneita, opiskellaan, että mistä ne koostuu, ja meillä on sitten esimerkiksi omaa tuommoista pelikonsolituotantoa, ja myydään sitten niitä pelikonsoleita esimerkiksi tuolla verkkokaupassa, eli opiskelija niin kuin näkee heti sen oman kättensä työn, että se joku on kiinnostunut siitä ja ostaa sen, ja että se on palkitsevaa. Ja sitten meillä on myös pelituotantoa, eli esimerkiksi tällaisia robottien kanssa pääsee värkkään, jos on kiinnostusta ohjelmointiin. Niin se tämmöistä niin kuin hauskaa tekemistäkin löytyy. Kyberkeskuksessa meillä on 5-7 henkeä, niin ei sen enempää niin kerrallaan. Eli ihan sen takia, että jos on liikaa, niin silloin ei niin kuin se oppiminen tapahdu niin tehokkaasti. Niin kuin omat nettisivut on sieltä verkkokaupasta, pystyy, siellä on linkkiä, pystyy lukemaan, että mikä se kyberkeskus on ja mitä se tekee. Mutta ei ole tuolla koulun sivujen kautta. Tietotekniikka kiinnostaa ja sitten semmoinen tapa oppia tekemällä, niin tämä on just oikea paikka sellaiselle opiskelijalle. Että täällä ei niinkään niinku ole tämmöistä luokkaopetusta, vaan me tosiaan tehdään ihan oikeita projekteja.